Kavioliiga on raviurheilun uusi pääsarja, jossa talvikauden aikana maamme kovimmat kylmä- ja lämminveriset hevoset mittelevät Kavioliigan mestaruudesta. Hevosten lisäksi Kavioliigan voitosta kilpailevat hoitajat, omistajat, ohjastajat, valmentajat sekä kasvattajat. Tässä on Chief Orlando ja tämä on lämminveristen Kavioliigan kärkihevosia tällä hetkellä. Ja se on aika omalaatuinen persoona. Tällaisen hevosen kanssa niin sitä täytyy olla tyytyväinen ja toivoa sitä, että se pysyy terveenä. Ja ehkä toivottavasti talven aikana vielä saa yhden pykälän lisää sen menemiseen, niin ensi vuonna ollaan ainakin yhtä hyviä kuin tänä vuonna.